Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Harry Potter-leffojen arvostelut jatkuvat, kun vuorossa on Harry Potter ja Azkabanin vanki, joka itse asiassa täytti 20 vuotta tänä vuonna. Potter-arvostelut on todella suosittuja meikäläisen kanavalla. Ja varsinkin ekan leffan arvostelu on heittämällä podcast-alustojen kuunnelluin jakso meikäläiseltä. Ja koska meikäläiseltä on pyydetty lisää arvosteluja näistä kaikista lopuistakin Potter-leffoista, niin oli aika tarttua tähän pyyntöön. Moni kanavan seuraaja varmaan tietääkin, että meikäläinen on iso Harry Potter-leffojen ja kirjojen fani. Leffat on nähty monesti, kirjatkin on luettu enemmän kuin kerran, ja löytyypä kaikennäköistä Potter-rekvisiittaakin. Aiemmin, kun on kysytty, mikä on suosikkini näistä leffoista, olen vastannut usein, että ehkä Azkabanin vanki. Mutta onko se vielä näin? No, toki pitää varmaan katsoa ne kaikki tässä uudelleen, että osaa suoraan sanoa, että onko näin, mutta arvostelu ehkä antaa osviittaa siihen, onko näin. Tässä kolmannessa osassa mennään ihan selvästi aikuisempaan suuntaan. Leffa on synkempi, teemat myös hieman varttuneempaan makuun ja kiitos ankeuttajien. Myös pienen kauhufipoja löytyy tästä mukana. Toki oli eräällä tavalla myös ensimmäisessäkin sellaista. Ohjaajan paikalle on vaihtunut Chris Columbuksen jälkeen Alfonso Cuarón, josta onkin tullut 4 Oscarin voittaja myöhemmin urallaan. Tässä leffassa on Tässä tulee semmoisia hyviä asioita ja tapahtumia. Mä ajattelin, että mä heittelen niitä vähän niin kuin ilmoille tässä arvostelussa. Eli esimerkiksi leffa alussa nähdään tämä March-täti, joka tulee mukaan kuvioihin ja miten hän ärsyttää Potteria ja ilkkuu tämän vanhemmista, mitä huonoja ihmisiä he oli ja niin poispäin. Ja nähdään selvästi, miten arka asia vanhempien menetys Harrylle on. Ja kun hän sitten suuttuu ja lähtee pois setänsä ja tätinsä luota, niin Harry törmää tähän poimittaislinjan bussiin, mikä on eksyneille velhoille ja noidille tämmöinen bussi, mikä vie mihin tahansa paikkaan. Tässä leffassa tulee myös mukaan kuvioihin Sirius Musta. Sirius Musta, jonka sanotaan olevan Voldemortin uskollisin kannattaja ja janoavan kostoa Harrylle ja on leffan pääpahis. Hän on niin paha, että hänet lähetettiin aikanaan Azkabaniin. Hän on siis se Azkabanin vanki. Toki kaikki, jotka on tämän leffan nähnyt tai kirjat lukenut, niin tietää tietenkin, että se on pikku twisti ja näin ei ihan olekaan. Se paljastuu leffa loppupuolella. Mukaan tulee myös Remus Lupin, joka on uusi pimeyden voimilta suojamisen opettaja. Hänelläkin on pieni synkkä salaisuus, mihin liittyy täysikuu. Niin ja sitten ne ankeuttajat, jotka mä just mainitsinkin, nämä sieluja imevät Azkabanin vartijat, jotka on jahtaamassa tätä vapaalla olevaa Sirius Mustaa. Ja Potteri ja hänen kaverinsa kohtaavatkin sitten leffan alkupuolella junassa nämä ankeuttajat. Sitten leffan tulee mukaan professori Punurmio ja ennustamisen tunnit. Pikaisesti kerrotaan vähän niin kuin kohtalosta ja näin on isompi asia ehkä tulevissa leffoissa, varsinkin Feeniksin kilta ja itse asiassa vielä enemmän siinä kirjassa. Sen lisäksi tässä nähdään Hiinokka, eli tämä hevoskotka, joka tulee mukaan Hagridin tunneilla
Kyllä, Hagridista on tullut professori ja hän opettaa taikaeläimistä. Ja tässä leffassa on pikkusen selvästi muuttunut lavasteet ja kuvauspaikat ja hieman paikat on eri paikkaa. Esimerkiksi Hagridin mökki on ihan eri paikassa linnaan nähden, mitä aiemmin. Se on hieman erilainen ja iso mäki siinä, eikä niin suoraan siinä metsän reunustalla niin kuin mitä aiemmissa oli. Sitten tässä leffassa tulee mukaan animaakit, ihmissudet. Eli animaakit on näitä velhoja, jotka voi muuttua eläimiksi. Ja tässä leffassa heitä on parikin kappaletta. Tai no, onhan McCarmivakin yksi, mutta sitä ei tässä enempää näytä. Mutta siis Sirius Musta ja Peter Piskulain, niin kuin suomennettu Peter Pettigrew. Ja sitten tämä Remus Lupin on siis ihmissusi, jos se tuli vielä selväksi. Tässä tulee myös mukaan Kelmien kartta. Eli kartta, joka näyttää kaikki, jotka Tylypahkan käytävillä käyskentelee. Ja mukana on tietenkin ajankääntäjä, eli Time Turner. Tällainen lyhytaikainen aikamatkustus, mikä tässä leffassa nähdään. Se on tosi hauska, mielenkiintoinen idea ja hyvin maaginen. Sopii hienosti tähän Harry Potter-universumiin. Ja tämä ajankääntäjä tuodaan myös mukavasti leffan loppuratkaisuun mukaan ja hyvät twistit. No puhutaan sitten vähän näyttelijöistä. Ensimmäisenä täytyy sanoa tietenkin, että siis Gary Oldman on loistava Sirius Musta, siis sopii todella mahtavasti. Ja tietenkin Alan Rickman, todella mahtava Severus Kalkkaros, sopii niin hienosti. Albus Dumbledore näyttelijä vaihtui. Aiemmissa näytellyt Richard Harris menehtyi ja nyt roolissa nähdään Michael Gambon, joka siis nähdään kaikissa loppuleffoissa tässä roolissa. Ja mun mielestä Gambon on mahtava valinta Tylypahkan legendaarisen rehtorin roolin, sopii siihen todella hyvin. David Twillis näyttelee Remus Lupinia ja sopii myös todella mainiosti tähän. Ja tietenkin Maggie Smithin McCarmiva on todella mahtava. Hän on vaan melko pienessä roolissa tässä leffassa. Tom Feltonin Draco Malfoy jää myös hieman vähemmälle huomiolle. Saa tietenkin tärkeitä asioita juonen kannalta. Ja Robbie Coltrane'n Hagrid toimii aina mahtavasti, joskin myös pienemmässä roolissa. Ja lähes täysin paitsioon jää Matthew Lewisin Neville, joka vaan vilahtaa parissa kohtaa ja ei kauheasti sano edes juuri mitään. Ai niin, ja Emma Thompson. Emma Thompson näyttelee professori Punurmio, ja mun mielestä hän sopii täydellisesti tällaisen kajahtaneen ennustaja-eukon rooliin. Ja tietysti täytyy mainita myös Timothy Spall, joka näyttelee Peter Piskulain, ja joskin tätä hahmoa ei ihan hirveästi tässä nähdä, mutta hän on tärkeä varsinkin jatko-osissa. No, eihän me parane mitenkään unohtaa pääkolmikkoa. Eli Daniel Radcliffe, Emma Watson sekä Rupert Grint. Daniel Radcliffe on ihan selvästi niin kuin sisästänyt paremmin tämän niin kuin Potterin roolinsa, kasvanut vähän aikuisemmaksi, paremmin hallitsee ehkä näyttelijätyötäkin. Ja varsinkin Emma Watson, joka toimii siis todella mahtavasti Hermionen roolissa ja saa tarinan kannaltakin ehkä jopa tärkeimmän roolin verrattuna aiempiin osiin. Rupert Grintin Ron Weasley, se on tietenkin taattua laatua, joskin hän taas puolestaan jää ehkä hieman enemmän taustalle. Ja siis mä vaan tykkään näistä Potter-leffojen näyttelijävalinnoista. Siis se on niin täynnä huippu legendaarisia brittinäyttelijöitä. Ai että miten nannaa onkaan. Toki näitä leffoja on aika surullista nykyään katsoa, koska niin moni näyttelijä on viime vuosina kuollut. Robbie Coltrane, Michael Gambon, Maggie Smith, Alan Rickman ja jääne. Ja siis meikäläinen on iso Potter-fani, niin jotenkin
iskee niin kuin vielä pahemmin kuin ehkä muuten iskisi. Puhutaan tarinasta vielä sen verran, että kun Harry lähtee Tylypahkan 3. vuodelle, hän törmää niihin ankeutta ja saa samalla kuulla, että Sirius Musta on painut Azkabanista. Ja hän on Voldemortin kannattaja, joka janoaa kostoa Harrylle. Ja no, siis siinä on oikeasti ihan niin kuin pari lauseeseen kiteytetty tämä pääjuoni. Toki mä ehkä kerroin muutamia tiettyjä asioita, mitä kaiken näköistä tässä nähdään, mutta en mä lähde spoilaamaan, jos joku nyt ei jostain syystä ole tätä vielä nähnyt. Vaikka se uusi sukupolvi, joka on just vasta aloittamassa matkansa Pottereiden parissa. Tämän leffan tarina on varsin toimiva, joskin kun on nähnyt leffan lukuisia kertoja, niin se Sirius Musta twisti, niin se ehkä hiukan latistaa menoa, kun niinku tästä eräänlainen iso pahis puuttuu. Mä antaisin arvosanaksi täällä varmaan semmonen 8,5/10. Mä oikeasti tykkään tästä. Onko tää paras Potteri? Ei välttämättä, mutta ehdottomasti kärkipäätä. Ja pidän ehkä eniten siitä, että nämä niinku loppupään leffat, missä Voldemort on se pahempi, se isompi uhka ja itse mukana menossa, niin mä niinku niistä tykkään tosi paljon, mutta sitten taas ne jättää tosi paljon asioita pois kirjoista ja se myös vähän ärsyttää, eikä oikeastaan niin vähäkään. Niin sen takia mä tykkään näistä alkupään leffoista siinä mielessä, että ne on paljon uskollisempia näille kirjoille. No niin, tässä oli tämmönen lyhkänen arvostelu Harry Potterista, jos teitä kiinnosti kuulla meikäläisen mietteet. Laita he kommentteja. Ensinnäkin, haluatko sä arvostelut myös niistä lopuista Potter-leffoista? Mitä sitten? Ootko iso Potter-fani? Tykkäätkö Harry Potterista, Harry Potter-leffoista, kirjoista? Ootko katsellut leffat useamman kerran, kirjat lukenut, jäne? Tai mikä on sun suosikki Harry Potter-leffa, Harry Potter-kirja? Entä mitä mieltä oot tästä Azkabanin vangista? Tai kuka on sun suosikki Harry Potter-hahmo? Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistokellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat 10 sentit sitten tähänkin suuntaan, eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheista. Ja jos taas haluat ostaa fyysisiä leffoja, niin suomikassu.fi verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselleen 4K DVDtä, Blu-raytä. Siellä kun käyttää koodia Leffahullu saa 5 € alennusta, kun ostaa yli 60 €. Mikä se mukavampaa? Pikkualennus, ostaa leffat ja sarjaiset fyysinä hyllyyn, koska koskaan ei voi tietää, koska kun suoratoistopalvelu lähtee muokkaamaan leffoja, poistamaan niitä valikoimastaan.
usein kuvan ja äänenlaatu kärsii, koska suoratoistopalvelujen bittivirta ei riitä. Kun leffa on fyysinä hyllyssä, siinä on paras mahdollinen kuvan ja äänenlaatu ja silloin niin kuin tietää, että varmasti saa laatu. Sen lisäksi fyysinen leffoissa on esimerkiksi bonusmateriaaleja elokuvan tekemisestä. Ostat jonkun erikoisjulkaisun, tyylikäs steelbook vaikka tai premium-julkaisu, niin tulee kaikennäköistä lisähärpäkettä myös mukana, magneetteja, julisteita, kirjasta, vihkosta sen leffan tekemisestä, kaikennäköistä muuta mukavaa. Sen takia fyysinen formaatti on aina jees. No niin, tää oli Leffoilu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.